Kase traktorilla on tässä auralla tämmöistä mehtätien pätkää, että tästä ei ole hirveänä ajettu, mutta tälleen sitä sopi varovainen olla, että tänne sitä meinasi tuossa imasta tuon traktorin ja hukkua, että näyttää olla aika paljon polanetta itseässä tiessä, että on vähän liian pienikokoinen tuo kase näihin hommiin kuitenkin, että tarkka saa olla tämän reunan kanssa. Hyvin huomaa, miten paljon tässä oikeasti on tätä reunaa. Ja sen jälkeen sitten, kun se lähtee imasemaan, niin se imasee äkkiä tuonne ojaankin tuon traktorin. Siinä sitä vaatii vähän sitä kärsivällisyyttä, että ei kärsi tuonkaan kanssa liian äkäseen mennä. Tämmönen Kase Internaltion, olikohan se joku 626 vai mikähän tämä on. Tuommoisella lingolla sitä on jyrrytetty mennä ja tuossa nyt oikeastaan on tuo jälääkin, että eipä sitä näillä vehkeillä tai tämän parempaan pysytty. Mutta pääasi, että sisällä tarkenee, sillä on niin pirhanan kuuma, että piti minuihin tulla välillä tänne näitä videoita tekemään, että eihän sitä tuntuu tää hikivalluja niinku saunassa olisi. Mutta onneksi ei tarvitse illalla saunaa lämmittää, voi mennä vaan suoraan suihkuun ja nukkumaan. Mutta kiitos!